Mun nimi on Hanna Holm ja edustan SPR Helsingin ja Uudenmaan piiriä. Ja titteli on kotoutumistuen koordinaattori. Ja Anne tosiaan mainitsikin tästä kotoutumistarjottimesta, eli kerron siitä kyllä, mutta kerron myös sen, että se ei varsinaisesti ihan mun työtehtäviin niin kuin kuulu tarkemmin tämä kotoutumistarjotin. Eli se on tosiaan suunniteltu ja laadittu yhteistyössä työ- ja elinkeinoministeriön kanssa ja tavoitteena on se, että on nimetty tavallaan joku valtakunnallinen toimija, joka voi toimia koordinaattorina sitten eri paikkakunnilla, kun kootaan näitä eri kotoutumista tukevia toimintoja ja varmaan sopii ehkä parhaiten tämmöiselle just paikalliselle tasolle. Et periaatteessa ihan se malli on semmoinen, että siinä lähdetään siitä virallisesta kotoutumisvaiheesta. Tänään on puhuttu myös tosi paljon vastaanottokeskustoiminnasta ja sitten taas meidän nämä käytännön esimerkit liittyy ehkä enemmän niin kuin sinne puolelle turvapaikanhakijoihin tarkemmin. Ja mulla on rinnalla Anniina Väisänen ja hän kertoo tämmöisestä Inkoon esimerkistä. Eli tosiaan nämä esimerkit on sitten tätä luovaa tai taidetyön puolta. Ja Greta Östlin kertoo Porin, case Porista. Vielä jos enemmän haluatte esitellä taustaani. No joo, eli Anniina Väisänen tosiaan on nimi ja on teatteri-ilmaisun ohjaaja mun ensimmäiseltä tutkinnoltani ja nyt opiskelen sosionomiksi, ja johon tämä itse asiassa tämä Inkoon esimerkki tapauskin liittyy mun opintoihin siinä mielessä, että mä tein sitten, Hanna oli mun ohjaajana mun viimeisessä työharjoittelussa viime syksynä, jonka puitteissa sitten myöskin tämä Inkoossa tehty taideleiri toteutui, mutta siitä sitten enemmän Hannan jälkeen. Ja heippa kaikille, mä olen Greta Östling siis ja mä olen viittomakielen tulkki ammatiltani, parikymmentä vuotta viittomakielen tulkkausta tehnyt ja opiskelen tällä hetkellä sosionomitutkintoa kuvataideterapia kärki edellä, eli kuvataideterapiaa työvälineeksi, ei varsinaiseen terapiatyöhön kuitenkaan. Ja viime kalenterivuodeksi tempauduin opintojen puitteissa Porin vastaanottokeskukseen, jonne sitten mielikseni sai jäädä töihin heti saman tien ja sillä ajalle sitten Anniinan jälkeen asettuu mun kertomukseni, minkälaista oli tehdä luovilla menetelmillä työtä ja tämän päivän Annin jälkeen ja sen kaiken, että mitä tänään on puhuttu pidettävän hyvänä ja mikä olisi eteenpäin vievää, niin mä oon innoissani, odotan, että mä saan kertoa teille, mitä kaikkea mä oon tehty, mutta siitä tuonnempana. Joo, sama juttu. Mä ajattelen, että meidän esityksen ydin on kuitenkin siellä konkreettisella puolella näissä case-esimerkeissä. Mä en malta olla sanomatta tässä kohtaa, koska edustan SPR:ää ja tämmöistä melko isoa piiriä, joka pyöritti itse asiassa eniten niin kuin yksittäisenä tahona vastaanottokeskuksia tuossa mennä vuoden aikana. Eli meillä oli 18 toimipistettä SPR Helsingin ja Uudenmaan piirillä parhaimmillaan. Niin on kyllä ollut todella ilahduttavaa, että meidän britti vierailija viittasi museoihin ja eri niin kuin taidepuolen toimijoihin, niin se määrä yhteydenottoja, mitä on tullut nimenomaan kulttuuri- ja taidepuolen väeltä meille tarjouksia. Ihan siis kaupungin museot, pienet teatteriryhmät, turvapaikanhakijat on tehnyt teatteria, performanssitaidetta. Esimerkiksi Kansallisteatterissa oli tämmöisen Forssassa asuneen irakilaisnuoren miehen performanssiesitys ihan niin kuin kaikille maksullisena esityksenä tarjolla, että kyllä todella paljon ja pieniä toimijoita, isoja toimijoita, kaikenlaisia, myös liikunta on ollut tosi vahvasti edustettuna, että se on ollut äärimmäisen ilahduttavaa, jonka lisäksi tietysti niin kuin kulttuuri- ja taideväki on aika aktiivinen ollut vaikuttamaan, että heiltä on tullut niitäkin aloitteita. Että tämä oli ihan vaan tämmöinen, en malta olla sanomatta, kun itse niitä yhteydenottoja paljon on purkanut, että melkein huoli, että mitä kaikkea voidaan niin kuin
realisoida. Niin paljon on tarjottu. Klikkaatko, Greta? Sitä. Mutta itse tarjotin on tosiaan tämmöinen periaatteessa tabula raassa, yksinkertainen pohja, jossa ylhäällä sinisellä on merkittynä viranomaistoimijat, jotka tekee sitä virallista kotoutumistyötä. Ja alhaalla, te ette varmaankaan veikkaa, näettekö kovin hyvin noita tekstejä, niin alhaalla on sitten se kolmannen sektorin toiminta. Ja ajatus yksinkertaisuudessaan on se, että paikallisella tasolla tosiaan SPR kutsuu koolle eri tahot, myös viranomaisia ja sitten järjestöjä. Ja tavallaan olennaista on se, että kutsuttaisiin mahdollisimman laajasti järjestötoimijoita, että kannustan kutsumaan täälläkin semmoisia tahoja, joita ei välttämättä ole mielletty kotoutumistyön tekijöiksi. Kaikenlaisia yhdistyksiä löytyy pieniltäkin paikkakunnilta ja vaikka jotain taitokeskuksia, muita ollut, jotka sitten mahdollistaa just tätä taidetyön puolta. Ja tämä on pohja, jolle voi sitten se paikallinen toiminta, sen saa näkyviin, sitä voi täydentää. Ja tämä on työväline sitten vaikka niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon puolen työntekijöille myöskin, että on niitä yhteydenottopaikkoja. Ja niin kuin todettua, kyse on siitä, että saadaan ne eri toimijat näkyviin, tiedoksi, mukaan työskentelyyn ja luodaan niitä yhteistyön pintoja. Ja senkin mainitsin, että parhaimmillaan tämä työväline on kyllä silleen paikallistasolla. Että esimerkiksi Helsingin osalta niin olen kokenut hieman hankalaksi, että miten sen kaiken toiminnan, joka vaikka Helsingissä on, niin saa tonne tarjottimelle. Itse nostasin tuolta tärkeimmäksi tämän yhden tavoitteen, eli kotoutumista tukevan järjestötoiminnan, ainakin näin SPR:n näkökulmasta, niin se tavoite on se, että saadaan ihmiset mukaan. Olennaista on se, että he pääsevät osalliseksi ja heitä kannustetaan, otetaan mukaan toimintoihin. Anne kertoi tämän yhden lainauksen sieltä tutkimuksesta ja siinä viitattiin, että esimerkiksi mielenterveyden hyvinvoinnin osalta tarvitaan totta kai myös näitä ihan niin kuin jäsentyneitä palveluita, tavallaan sitä niin kuin heavy user, tai mikä se oikea sana on, mutta totta kai niitäkin. Mutta jotenkin mä ajattelen, että se kotoutumisen niin kuin henkisen prosessin kannalta, niin ihan se tunne, että tuntee itsensä tervetulleeksi ja pääsee mukaan tekemään jotain, josta saa itse sitä nautintoa ja saa kontakteja, niin on kuitenkin hyvin keskeistä. No tässä on sitten kotoutumistarjotin täytettynä esimerkkinä jonkun SPR:n paikallisosaston toiminnoilla, mitä mahdollisuuksia. Ei ole mainittu mitään tiettyä osastoa nimeltä, mutta tässä on tämmöisiä kotoutumista tukevia toimintoja, joita vaikka SPR voi tarjota. Ensiapuryhmäkin on mainittu ja muun muassa Espoossa tälläkin hetkellä turvapaikanhakijoita on otettu mukaan paikallisen ensiapuryhmän toimintaan. Pohjois-Savosta löytyy semmoinen esimerkki, jossa afgaani kiintiöpakolaisryhmästä useampi nuori nainen lähti, oliko he pari kuukautta ehkä ollut paikkakunnalla, niin lähtivät mukaan ensiapuryhmätoimintaan ja se johti siihen, että on yksi henkilö jo osaston hallituksessakin. Siihenkin Anne viittasi, eli tavallaan se tavoite, että nämä ihmiset mahdollisimman nopeasti mukaan toimintaan osallisiksi ja tuomaan sitä omaa näkemystä. Mutta tähän en ehkä mene syvemmin, koska nyt antaisin tosi mielelläni kapulan
Anniinalle ja Greetalle, jotka kertoo sit näistä taidetyön esimerkiksi, jotka on tavallaan päivän teemaan kaikista osuvimpia. Kiitos. Sieltä voi laittaa seuraavan. Ei, tämä ei näytä. Anteeksi, tämä oli vielä. Tässä on kuva kaappaus Forssan kotoutumistarjottimesta. Siis ihan pieni siivu sitä. Ja nostin sen esille, koska tuossa on just hyvin näkyvillä, että kyllä ne hyvin arkeen ja käytäntöön liittyviä nämä Forssan nostot muun muassa on. Okei, katsotaan mitä seuraavaksi. No niin, Case Inko. Elikkä tosiaan harjoittelu oli viime syksynä ja hyvin siinä alkuvaiheessa, tai jo itse asiassa ennen harjoittelua Hannan kanssa sovittiin, että koska aiempi tutkinto oli sieltä taiteen ja teatterin puolelta, niin hyvin vapaasti sain lähteä ideoimaan sellaista toimintaa, suunnittelemaan ja sitten myöhemmin myös toteuttaa, jossa mä voisin yhdistää sitten tätä teatterialan osaamistani siinä työssä. Ja Inkoossa ja inkoolaisille suunniteltu ja toteutettu leiri lähti siitä, että olin yhteydessä Inkoon ryhmäkotiin, eli alaikäisiä turvapaikanhakijoita. Ja nimenomaan tytöille oli toiveissa tämmöinen leiri järjestää, jossa olisi yhteistyössä sitten mukana myöskin niin kuin Inkoon nuorisotoimi ja sieltä myös nuoria tyttöjä mukaan leirille. Ja lähdimme suunnittelemaan leiriä tämmöiseen Elisaareen. Ja tässä nyt on kuvat, mulla on vaan muutamat kuvat, jotka pystyin tänne laittamaan sieltä Elisaaresta. Elikkä iso saari, jossa ei kuitenkaan nyt niin kuin ihmisiä sitten ollut oikeastaan kuin me ja kokki. Ja lähdettiin suunnittelemaan tätä yhdessä aika isolla porukalla. Elikkä sieltä ryhmäkodista oli ohjaaja mukana suunnittelemassa alusta asti ja myöskin nuorisotoimi tuli heti mukaan sieltä Inkoosta ja etsivä nuorisotyö myöskin Inkoosta mukaan siihen suunnitteluun ja seurakunta oli myös suunnitteluvaiheessa. Ja oli myös, itse asiassa kävi erittäin hyvä ja hauska tuuri siinä mielessä, että oli sit paikallinen nuorikin versi suunnittelussa mukana, koska hän oli tämmöisessä työharjoittelussa siellä nuorisotoimella siihen aikaan, niin hän oli mukana alusta asti myöskin siinä itse siinä ensimmäisessä tapaamisessa, mikä oli hyvin kiinnostavaa myöskin niin kun lähteä myös hänen kanssa sitä ideoimaan. Ja lähtöajatus oli oikeastaan se, että mä tulen tuomaan sinne jotain sieltä teatterin ja taiteen puolelta ja sitten tämä nuorisotoimi hoitaa kaikki muut järjestelyt, niin kuin paikan ja ruuan ja mulla on sitten vastuulla ne ikään kuin pääohjelmat, mitä yhteisesti toteutetaan siellä leirillä. Ja aluksi mulla oli suuret suunnitelmat ja tulinkin niiden suunnitelmien kanssa sinne ensimmäiseen tapaamiseen tästä teatteritoiminnasta ja oli tämmöinen prosessidraama mulla heti lyödä pöytään, mutta se sai suuren vastustuksen erityisesti tältä nuorelta edustajalta, joka oli, että en varmaan lähde leirille, jos siellä tehdään teatteria. Ja jouduin sitten ottaa siinä vaiheessa vähän takapakkia, että mistä tänäänkin on ehkä sitten myös puhuttu, että kyseessä ei ole kuitenkaan niin kuin tarvitse olla mikään spektaakkeli tai joku niin kuin valtavan suuri teatteriesitys, että voidaan puhua niin kuin luovista menetelmistä tai edes teatterin soveltamisesta. Että hyvin niin kuin pienetkin esitykselliset tai toiminnalliset, joskus ne voi enemmän muistuttaa pelejä tai toimintaa, mutta ne silti pitää sisällään semmoisia pieniä esityksellisiä menetelmiä, jotka sitten ikään kuin salaa ja vaivihkaa voi tulla mukaan siihen toimintaan. Jotenka kun leirille sitten lähdettiin ja ensimmäisenä, nämä oli siis toisilleen hyvin vieraita nämä nuoret, siellä oli 4 nuorta inkoolaista, paikallista suomen kieltä puhuvaa ja sitten oli 5 täältä ryhmäkodista ja näitä alaikäisiä turvapaikanhakijoita ja
muutamalla oli sitten yhteinen kieli keskenään. Ja että myöskin tämän kielikysymyksen kanssa piti tietenkin tehdä semmoisia sovelluksia, että pystyi kaikki osallistumaan tasapuolisesti. Eli lähdin hyvin semmoista niin kuin ryhmäyttävistä ja heittäytymistä vähän pikkuhiljaa asteittain nostaen, semmoisia harjoitteita, mitä mä pystyin näyttämällä selittämään, jotta kaikki pääsi siihen mukaan. Ja sitten toki esimerkin voima ja se, että jos joku ymmärtää jonkun kohan ja joku toinen, niin siitä aika nopeasti siitä kieli kysymyksestä päästään ikään kuin yli, kun on toiminnallisesta tekemisestä kyse, niin kuin taide ja teatteri yleensä on. Ja myöskin tehtiin sitten ja tosiaan tämä edelleenkin oli niin kuin jo ikään kuin tälle yhdelle nuorelle jo suunnitteluvaiheessa vähän niin kuin sanottu, että no ei tehdä sitten niin kuin teatteria, mutta pienin elementein se oli siinä mukana jo ensimmäisenä päivänä, että sitten tämmöisten niin kuin patsastekniikoiden kautta, jotka on hyvin matalan kynnyksen tekniikoita teatterin tekemisessä ja ei välttämättä kaikille muistuta edes heti alkuun teatteria, kun pääsee siihen tekemisen makuun, niin hyvin lähti kaikki mukaan ja innostui. Ja nämä meidän yhteiset hetket, jotka oli ohjelmaan laitettu, niin oli kyllä niitä hetkiä, jossa kaikki teki tasaisesti kaikkien kanssa yhdessä. Ja rentoutti sitä tunnelmaa, mikä tässä pienessä mökissä, me nukuttiin kaikki samassa tuvassa, niin kyllä sitten rentoutti sitä tunnelmaa tosi kivasti. Ja seuraavan päivän ohjelma meillä oli tämmöinen luontopolku, joka oli tässä ensimmäisessä kuvassa, eli me lähdettiin sinne luontoon, tosi kaunis päivä lokakuussa, ja me etsittiin sieltä meitä kaikkia jotenkin kutsuva ja miellyttävä paikka, ja me jakauduttiin ryhmiin, ja tehtävänanto oli tehdä sinne jonkinlainen teos, taideteos tai performanssi tai patsas, joita me oltiin edellisenä päivänä tehty paljon. Ja teemana oli tyttövoimaa. Ja näistä tuli kiinnostavia patsaita. Ehkä jollekin jäi siinä vaiheessa vielä, kun tehtiin, niin oli myös epäselvyyttä just, että myöskin tämmöisellä niin kuin tavallaan, kun puhutaan symbolisella tasolla, että tehdään tyttövoimaa ja että miten se voidaan tehdä käyttämällä just kehoa ja luonnon materiaaleja ja näin, niin ehkä siinä oli vielä epäselvyyttä, mutta sitten se lähti aukea sitä kautta, kun ensimmäinen teos tuli nähtäville ja me kaikki kokoonnuttiin sen ympärille ja sitten lähdettiin keskustelemaan siitä, no että mikä tässä voisi olla sitä. Ja sitä kautta se lähti aukeaa ja ehkä asioita, mitä se itse ryhmä ja se teoksen tehnyt ryhmä ei välttämättä ollut ajatellut, niin sitten näinhän taide toimii, että se voisi antaa vielä enemmän kuin mikä se itse ajatus heillä siinä on ollut. Ja mihin se keskustelu voi sitten parhaimmillaan johtaa uusiin ajatuksiin ja ideoihin, että mitä tämä tyttövoimaa tässä hetkessä, tässä teoksessa ja minussa nyt herättää. Ja se oli sitten meidän niin kuin viimeinen, me lähdettiin, se oli niin kuin kaksipäiväinen, että yksi yö ja sitten silloin seuraavan päivän loppupuolelle lähdettiin pois. Ja se mitä olen sitten kuullut tästä, niin olen kuullut siitä hyvää, että oli ainakin mitä sieltä alaikäisyksiköiden ohjaajat oli kuullut, niin oli ollut semmoinen erityinen ja erilainen kokemus se. No ylipäänsä se, että mennään tällaiselle hyvin alkeelliselle mökkiolosuhteelle, niin oli kyllä osa myös tämmöistä suomalaiseen mökkikulttuuriin perehtymistä ja sitten se yhteinen tekeminen myöskin niiden paikallisten nuorten kanssa, niin tuntui, että sillä oli merkitystä. Kiitos. No niin, mä saan kertoa teille Porin vastaanottokeskuksen viime kalenterivuodesta, jonka aikana
tai voisin aloittaa oikeastaan siitä, että mistä kaikki alkoi. Kun menin opiskelijana vastaanottokeskukseen, jossa silloin oli 300 asukasta, niin se vastaanottokeskus oli hyvin äskettäin perustettu, pyykätty pystyyn lokakuussa, et siinä ei ollut vielä ehtinyt niin kuin asiat kauheastikaan jäsentyä. Meno oli tosi hektinen sekä asukkaiden näkökulmasta ihan varmasti, että myös työntekijöiden näkökulmasta. Ja hyvää tahtoa oli moneen suuntaan, mutta sitten resurssipulaa myöskin monenlaista. Se ei ole välttämättä ihan kättelyssä paras alusta tuoda niitä taiteellisia menetelmiä siihen tyrkylle, koska helposti se voi se työyhteisön ilmapiiri olla vähän semmoinen, että nämä pakolliset asiat ensin ja sitten tuolle hörhötouhulle sijaa, jos aikaa jää. Mutta tästä ei onneksi, jos semmoista pientä aihioa oli olemassa tämmöistä tunnelmaa, niin se ei onneksi jäänyt pysyväksi, koska hyvin nopeasti saatiin asioita aikaiseksi. Ja ensimmäinen juttu, mitä tehtiin, oli niin sanottu puuhatupa. Eli lapsille ja nuorille haluttiin kerho, oleskelu, läksy ja muuhun käyttöön soveltuva tila, josta haluttiin lasten oloinen ja näköinen. Ja mä sain sen tehtäväkseni laittaa siihen kuosiin. Ja musta oli ihan ilmiselvää, että otetaan ne lapset ja nuoret siihen mukaan. Ja siellä sattui olemaan 2 kuuroa lasta ja nuorta myös tässä ryhmässä Irakista tulleita lapsia. Ja mä yritin sitten suomalaisen viittomakieleni avulla saada heitä myös mukaan siihen. Ja se onnistui mainiosti ja he sai tehdä seinämaalauksia ja olla mukana niin kuin kaikki muutkin lapset. Ja niistä saatiin hienot tilat ja saatiin kutsuttua aikuisia sinne teelle. Ja lapset oli ylpeitä ja perheet oli ylpeitä. Ja se tuntui kauhean mukavalta kaikista. Ja semmoisina päivinä, kun näitä tapahtuu, niin ilmapiiri on erilainen silloin, kun tätä palautetta tulee. Niin se on siis siitä semmoisesta kiireisestä arjesta poikkeava, että ihmisiä, joita tulee ovesta sisään, vaikka vapaaehtoistyöntekijöitä tai keitä nyt vaan, niin sanoo, että mitäs täällä on meneillään, että mitäs onko täällä jotain hauskaa jossain. Että ne tulee näkyväksi nämä asiat. Toinen asia, josta mä tykkäisin kertoa, on se arkisuhtautuminen esimerkiksi lasten tarpeisiin olla aikuisten kanssa tai saada tehdä jotain kivaa. Hirveän usein tuollaisissa vastaanottokeskuksissa, joissa on paljon yksin maahantulleita miehiä ja joitakin perheitä, niin se todellisuus on se, että miehet pelaa alakerrassa biljardia ja pingistä ja laittaa ruokaa. Ja lapsia juoksentelee siellä täällä, joku paimentaa heitä tai lapset paimentavat toisiaan ja perheiden äidit voivat olla pitkälti omissa huoneissaansa tai siellä sitten kavereiden tykönä. Tässä Porin vastaanottokeskuksessa tilanne oli hyvin usein tämän kaltainen. Lapset oli tosi usein aika tarvitsevia ja siihen tarpeeseen vastaamiseksi riitti usein se, että kun lapset tuli toimiston ovelle seisoo ja huusi office, vesivälit, niin että annettiin ne vesivärit eikä jääty miettimään sitä, että mikä kauhea sotku siitä tulee ja kuka sen siivoo ja ei riitä. Että mieluummin annetaan, kun jätetään antamatta. Voi olla, että siitä tulee vähän kättevoiteita, mutta yhtä kaikki, koska siitä seuraa jotain hyvää. Joku hyvä lähtee liikkeelle. Ja sitten kun lapset otti sen tavaksi tulla pyytämään kopiopaperia ja vesivärejä ja sitten kun sitä yritettiin mahdollistaa, niin sitten siinä kävi niin, että ne aikuiset miehet siellä jätti ne biljardit yhtäkkiä pelaamatta ja pingiksi, että ne olikin siellä maalaamassa siellä mukana ja ne kävi kanssa hakemassa kopiopaperia. Ja sittenhän ne teki niitä juttuja yhdessä, ne teki yhteisiä teoksia ja sitten niitä töitä päätyi ihmisten seinille sinne asuinkerroksiin. Ja vaikka mille seinille. Et aina lähtee joku semmoinen hyvä kierre liikkeelle. No sitten
Hanna mainitsi aiemmin siitä, että ulkopuolilta tulee Vokkeihin sellaisia tarjouksia reilusti taideyhteisöiltä ja museoilta ja muilta tahoilta, että me voitaisiin tulla tekemään teille tai teidän kanssa, olisiko tarvetta. Ne voi olla usein semmoisen kuulosia äkkiä, että mitä tämä vaatii meiltä jotain, kuka järjestää rahoja ja kuka maksaa matkakuluja ja kuka tilaa bussia. Ja on totta, että siitä voi tulla myös vähän kättevoiteita, mutta siitä tulee myös sitten kauhean paljon sitä hyvää, että jos se yksittäisen työntekijän työote ja orientaatio on semmoinen, että jaksaa nähdä sen, että mitä on sen jälkeen, kun on ollut sitä haastavaakin ja vaativaakin siinä, niin että mitä hyvää se kantaa, niin se kyllä tulee sieltä vähintäänkin jälkijättöisesti ja yleensä jo tekemisen aikana on kauhean kivaa. Porissa on ollut Porivokkiin saatiin tanssityöpajoja, jotka järjestyi miehille kauhean helposti ja naisille ja lapsille sitten semmoisella pienellä erillisellä vaivannäöllä, koska se vaatii usein erillisiä tiloja, jotta naiset uskaltautuvat mukaan tekemään. Ja niistä oli tosi hyviä kokemuksia. Ja ne oli myös sellaisia, että kun sieltä musiikki kuuluu silloin kaikkialle, ja aina löytyy jostain semmoiset tilat, että saadaan semmoinen järjestetty matalalla profiililla ja ei tarvitse mitään ihmeellisyyksiä. Ja ne ihmiset mukaan, jotka sillä kertaa jaksaa tulla ja ettei niinku tuijoteta siihen, että sinä olet ilmoittautunut, niin nyt sieltä olla paikalla, vaan että siinä on sitä ymmärrystä ja jaksamista joustaa. Niin tanssityöpajat, kun niissä on se musiikki mukana, niin se musiikki tuo nostetta siihen ilmapiiriin työarjessa. Tosi usein monet työntekijät sanovat, että mitä kivaa täällä tapahtuu ja onpas hauskaa. Ja se ei voi olla näkymättä. Se taas se lataus ujuttautuu jonnekin hyvänä materiaalina. Ruoka yhdistyy helposti tanssillisiin ja musiikillisiin asioihin. Monille asukkaille tulee silloin semmoinen olo, että sitten laitetaan kaikille aisteille, että sitten värikkäitä ruokia ja ihania aromeja. Ja ei tämä nyt arkea Vokissa tietenkään ole, niin kuin semmoista tarkoitan niin kuin toistuvaa arkea. Mutta semmoisten mahdollistaminen ja se, että annetaan vaikka pitää yhteiskeittiö auki silloin, kun sen ei oikeasti kuuluisi olla auki, niin siis annetaan lupa siitä ihan koko järjestelmästä käsin tehdä asioita. Koitetaan sitten valvoa niitä, että turvallisuus kuitenkin toteutuu ja että ne raamit on kunnossa. Porissa järjestetään vuosittain lainsuojattomat festivaali ja tänä vuonna sen tiimoilla järjestettiin siinä ohessa myös semmoinen storytelling-tapahtuma, johon Porin vastaanottokeskuksesta sai osallistua ihmisiä samaan. Tai siinä kyseessä oli että ihmisiä Vokista, asukkaita Vokista saa tulla paikalle ja sen tietyn menetelmän mukaan olla läsnä erilaisissa ryhmissä ja jakaa kokemuksia ohjatusti, kokemuksia, kertomuksia ohjatusti ja open stage mahdollisuus oli sitten vielä, että sai kertoa tarinoita niin kuin koko porukalle. Tämmöinen oli tosi kiva juttu. Sitten siinä samassa lainsuojattomat festivaalissa siinä haluttiin yksi Maher-niminen mies, joka on sanonut, että hänen jutustaan saa kertoa, niin hänet haluttiin soittaa sinne keyboardiin. Hän oli sanonut, että olen keyboardisti, ja sitten myöhemmin hän korjasi, kun se keikka oli ohje, että no en nyt oikeastaan, mutta että tykkään soittaa keyboardia, en ole oikein koskaan sitä soittanut, mutta se meni kauhean hyvin, se keikka. Ja ihmiset oli vaikuttuneita ja niinpä tämä sama Maher sai sen saman lainsuojattomat festivaalin loppuvarieteeklubiin kiinnityksen. Ja hän päätti tulla paikalle ja niin kuin niin usein, niin kuin on kyseessä musiikki ja irakilainen, niin sitten siellä on aika monta irakilaista tanssimassa ja soittamassa vuorotellen siellä lavalla. Ja siitähän tuli ihan hauska mekkala sinne stagelle. Ja se jouduttiin niin kuin keskeyttämään aikataulusyistä ja se tehtiin
tyylillä kaksi stand-up-koomikkonaista tuli ja otti sen niin kuin juoneen mukaan, että nyt on aika lopettaa tämä hauskanpito ja tehdä oikein kunnon komia suomalainen mahalasku taas sitten siihen melankoliseen tunnelmaan, että voimme päättää tähän. Hauskoja juttuja oli lainsuojattomissa ja kirjastoauto on mun mielestä yksi hauska esimerkki. Kirjastoauto halusi tulla myös Vokin pihaan perheitä varten. No, sitten heräs huoli, että muistatteko te miten kävi viimeksi, kun annettiin näille lapsille kirjoja. No muistettiin, ne kaikki löytyi revittyinä milloin mistäkin pääasiassa hiekkalaatikosta. No se on ihan fakta, juu, näin kävi. Mutta ei siitä pidä lannistua, vaan silloin voidaan pyytää kirjastolta, että laittakaa niitä myynnistä poistettuja kirjoja, antakaa niitä. Ei tule ressiä, jos jotain sattuu, niin ei se ole nyt niin kauhean kovin kummosta, että sitten siivotaan jäljet, että ollaan hissun kissu ja pääasia, että hauskaa oli. Että niitä voidaan kuitenkin toteuttaa jollain kumman lailla. Muovailuvahat ja saippuakuplat, mä haluan niistäkin puhua erikseen, koska muovailuvaha on hirveän usein sellaista, että kun otetaan uudesta paketista muovailuvahaa ja sitä annetaan lapsille, niin sitten niin kuin aikuisetkin voi ajatella, että älkää sekoittako niitä värejä toisiinsa, että me saadaan taas ne pötykät tänne jonnekin paikalleen takaisin. No ei tule kesää siis vokkiolosuhteissa, ei. Ja että jos niitä nyt joku syö, niin ne ei muistaakseni ole niin hirveän vaarallisia. Ja sitten ajattelin vaan, että kokeillaan niin, että annetaan jokaiselle omaksi semmoinen yksi pötykkä. No pieni riita tuli tietysti siitä, että jos joku saa pinkkiä, toista pinkkiä ei ole. Mutta että kyllä he sitten niitä vaihtelikin kätevästi keskenään. Mutta mikä parasta, siis heillä oli monta päivää, bakteeriasioista ei puhuta mitään, mutta siis monta päivää käsissään ne samat muovailuvahat. Että sillä oli joku valtava hyvää tekevä vaikutus ja merkitys. Muuten ei lapsi viitti kuljettaa semmoista klähmästä mönttiä mukanaan se montaa päivää. Mutta että ne on kyllä onnellistavia pikkuasioita. Ja saippuakuplat. Siitä ei oikein tarvitse edes paljon mitään sanoa. Että jos kauniin aurinkoisena päivänä haluaa ja vähän synkempänäkin, niin jos haluaa hyvää tunnelmaa aikaiseksi, niin kummasti irtoo sekä aikuisten että lasten suhteen. Mitä ihmeellisimpiä asioita voi tehdä saippuakuplilla. Ja nyt on netissä joku ohje, että niitä voi myös jäädyttää saippuakuplia, että semmoista voi tehdä itse semmoista lientä ja niitä voi jäädyttää. Että tämmöisiä kaikkia pikkujuttuja, joista voi tulla isoja. Ja pihaleikit, hulluttelu, pihapelit, kaikenlainen semmoinen, että päädytään yhtäkkiä, jos on hiukankin aikaa, niin pyörittämään vaikka lapsia jonnekin takapihalle ja sisäpihalle, ja jos ei ole kauhean märkää ja kurasta, niin hyvin pyöritetyt lapset, jotka hoipertelee ja kaaduskelee pehmeällä nurmikolla, niin ne on aika hyvän tuulisia aika pitkän aikaa sen jälkeen, jos ei sitä tehdä juuri ennen nukkumaan menoa. Joo. Taideyhteisöt on ollut siis Porissa. Siellä oli semmoinen Avointila-niminen yhteisötaideprojekti, ja siihen liittyi semmoinen, että ne tuli ne taideihmiset sekä Vokkiin tekemään ihmisten kanssa ruokaa ja ryhmäytymään ja sitä ja tätä. Ja sitten taas kutsuivat vastavuoroisesti sinne avoimeen tilaan, että aina saa tulla. Ja siellä oli aina, lava oli aina esitysvapaa, että aina sai niin kuin järkätä. Ja jos ei tykännyt jostain ohjelmanumerosta, mikä just oli meneillään, tai varsinkin jos se oli jo kestänyt liian pitkän aikaa, niin sitten sitä sai jopa vähän niin kuin toivoa, että voitaisiko tehdä jotain muuta. Ja sillä lailla, että yksissä tuumin. Ja nämä on erityisen ponnekkaita nämä taideyhteisöt niin kuin lähestymään. Ja kauhean hienoa, että vaikka siellä aika hörhösakkia voi välillä ollakin, niin kuin semmoista, joka ei tykkää, siis hyvässä mielessä nimenomaan, että joka ei tykkää tehdä liian kankeita kaavoja, joissa ei sitten pystytä olemaan. He tykkää kumminkin ottaa kauhean hienosti vastuulleen kaikenlaisia yhteiskuljetusasioita. Ja semmoisia siis ne sanoo, että niin kuin kyllä me fiksataan. Voi olla, että se on vähän pitkää ja leveätä joskus, mutta ne fiksaa.
ne tekee sen kuitenkin. Ja se yhteistyö on sen takia ollut ihan kauhean, kauhean kivaa ja eteenpäin vievää. Mä luulen, että tämä kirjo oli niinku se semmonen, jonka mä haluan tuoda tollain niinku, noin niinku leveällä pensselillä teille. Ja siinä mielessä, että mun mielestä kannattaa pitää kaikkea mahdollisena omassa työarjessa. Voi olla, että siellä on viranomaisen byrokratia-asioiden kanssa, jos sattuu vaikka vuokissa työskentelemään, niin kauheasti tekemistä. Juu, kyllä on. Mutta jos työyhteisö jaksaa, ihmiset jaksaa siellä tukea toisiansa, kyllä näistä aina selvitään, että sillä mielellä kun suhtautuu, niin hienoja asioita tulee tehtyä. Ja tähän loppuun mä haluaisin näyttää teille tällaisen esimerkin. Tässä on keski-ikäisen irakilaismiehen Hussamin runo. Mä näytän kohta ne, tässä on 5 diaa, jotka edustaa niinku yhtä kokonaisuutta, jotka on keskeltä yhtä pidempää prosessia. Ja näin kaikki alkoi. Hussam ja minä tavattiin aina silloin tällöin Vogin käytävillä, ja hän oli aina se sama puheenaihe, että mulla on niin hirveä ikävä mun perhettä, ja mä kaikki muut saa kielteisen päätöksen, niin saa varmaan minäkin. Ja mä en jaksa tehdä mitään, ja mä teen sen pakollisen ruokani joka päivä. En jaksa olla ihmisten kanssa, enkä jaksa peseytyä, enkä jaksa yhtään mitään. Enkä lähde täältä talosta ulos, ei kiinnosta. Ja se viesti oli aina jotenkin samankaltainen. Ja miten, jotenkin siinä sitten tuli jonkun kerran joku taideasia puheeksi, mä kysyin, että lähtisiköhän johonkin semmoiseen mukaan. Juu, ei, en lähde. Että kyllä taide kiinnostaa, mutta en mä nyt niin kuin jaksa. Ja hänellä oli englannin kieltä käytettävissä jonkun verran, niin me pystyttiin kommunikoimaan sillä. Ja niin Hussam sitten sanoi, että no, mutta mä tykkään taiteesta ja mulla on yhden irakilaisen taiteilijan juliste seinällä. Mä en muista valitettavasti tämän taiteilijan nimeä, mutta se oli semmoinen hyvin abstrakti. Ja siis että kun Hussam pyysi minut sinne huoneeseensa katsomaan sitä, ei me olisi yksi mihinkään kenenkään huoneisiin varmaan saatu mennäkään, mutta mä ajattelen, että tärkeän asian puolesta, niin mä menen katsomaan sen julisteen. Ja siellä mä sitten istuin juomassa likaisesta lasista kokista ja kattelin sitä roiskittua abstraktia taideteosta ja me juteltiin siinä ja mä sanoin, että onpa kyllä tosi vaikuttava, että tosi hienoa, että sä haluaisit näyttää tämän mulle. Ja me jatkettiin keskustelua ja kyselin Hussamilta, että onko sulla, siis maalaatko sä itse tai tykkääksä niinku tehdä jotain sellaista, no en mä osaa mitään sellaista, eikä Irakissa mitään sellaista tehdä. Ja että se on sitten jotain sellaista niinku tarkkaa ja perinteistä, en mä. Mutta kyllä mä niinku kirjoittelen, sanoi Hussam. Ja hän sanoi, että no anna mennä, että kirjoita. Ja jos siitä syntyy sun mielestä jotain, mitä sä tykkäät mulle näyttää, niin näytä. Mä tosi mielelläni tutustun. Hän oli sen oloinen, että no ihan oikeasti vai, ja se vähän jännitti, mutta hän oli myös niin kuin otettu siitä, että se oli selvästi jotenkin niin kuin hieno asia heti kättelyssä. Ja me päätettiin, että hän kirjoittaa, hän tuo sen, jos tuo. No ei mennyt montaa päivää, kun hän tuli ja kaivoi viikatun lapun taskustansa. Ja sanoi, että no tässä tämä nyt sitten on. Mä en ollut jotenkaan ollenkaan valmistautunut siihen, että no mitä sitten. Siis en ollut kunnolla jotenkaan ehtinyt valmistautua. Että oltiin niinku fiiliksellä liikkeellä, mutta mä olin myös päättänyt, että kyllä että jotain tästä tulee. Että katsotaan mitä. Ja siitä syntyi taidevaihtoprosessi. Enkä mä tiedä, onko semmoista olemassa tai oliko, mutta nyt on se. Siitä tuli prosessi, jossa hän kirjoitti runon, unen, tarinan, mitä sattui tulemaan, ja mä vastasin hänelle kuvalla, johon hän vastasi runolla, johon mä vastasin kuvalla. Koska mä tunsin, että mulla ei ole osaamista lähteä hänen kanssa syvemmin keskustelemaan. Mä olin kysynyt häneltä, että onko hän psykologin tarpeessa ja kaipaisiko hän jotain, voisiko joku helpottaa häntä, joku,
joku toimenpide tai joku tekeminen tai joku. Ja mulla ei olisi ollut sellaiseen niin kuin osaamista, niin ajattelin, että mennään tällä. Mennään jollain mitä osaa. Ja tämmöiseen me lähdettiin. Yhteensä 9 vaihtoa tehtiin. Eli hän kirjoitti 9 tekstiä, joihin mä vastasin 9 kuvalla. Ja se oli aina semmoista ketjua. Se oli sitä yhtä samaa ketjua. Ja hyvin säästeliästi puhuttiin mistään, että se oli semmoista hyvää päivää juttelua, kun jatkossakin nähtiin käytävillä. Ja siitä se oli tosi hedelmällinen. Ja ne voi vaikka näyttää tästä nyt sillä lailla peräjälkeen, että mistä siinä oli kysymys. Nämä runot ja kuvat ehkä sinänsä kertoo sen, minkä osaavat, mutta mitä Husamille tapahtui tämän aikana. Hän halusi itse puhua siitä, että hän haluaa lähteä pois huoneesta, hän haluaa miettiä, mitä hän laittaa päällänsä. Hän hankki vyön housuihinsa. Hänen teki mieli alkaa siistiytyä ja olla jossain mukana. Toi prosessi me päätettiin tietoisesti, koska mä tiesin päättäväni työnteon siinä laitoksessa, niin me päätettiin se sillain niin tietoisesti, ja Husam halusi, että se päättyy siihen, että mä teen hänelle viimeisen kuvan, koska muuten hän olisi kokenut, että jos hän tekee vielä runon, niin sitten hän jäisi odottamaan sitä kuvaa vielä, ja se oli reilumpaa näin. Ja nyt sitten siitä on vierähtänyt muutama viikko, kun se päätettiin se homma, ja mä törmäsin häneen uuden vuoden yönä rakettien ammuskelupaikalla Porin keskustassa, ja hän kertoi, että hän on ehkä lähdössä tästä kotipuoleen takaisin Irakiin, ja että hän on niin kova ikävä perhettä, mutta että tämän muiston hän ottaa kyllä kokonaisena mukaansa, että mitä tässä on tapahtunut, ja sitten sanoi, että ai niin, että tiesitkö sä sitä, että kun mä ostin kans noin maalausvärit, että mä rupesin maalaamaan, ja tiedätkö, kun mulla oli siellä galleria, 3 huonetta ja keittiössä taidenäyttely. Niin kävi Husamille, ja mä luulen, että se ei ole välttämättä ensimmäisiä asioita, joita hän unohtaa Suomessa oloajastaan, kun hän joskus sitä sitten vanhana vaarina miettii. Tällainen. SPR:n toimista, niin tiedätte varmaan paperittomien määrä tässä nyt kasvaa, niin me toivotaan SPR:ssä, että voidaan niin kuin näitä toimia heidänkin kanssaan. Myöskin kaikki kunnat lähtökohtaisesti toivottaa näihin julkisiin tiloihin, kuten kirjastoihin ja muihin, paperittomat tervetulleeksi. Muistakaa tämäkin. Kiitos paljon teille, ja älkää nyt paetko, jos joku haluaa kommentoida jotain. Kyllä tästä itselle tulee vähän niin kuin sellainen olo, että nämä oli kyllä aika hienot lopetussanat, mitä tässä viimeisessä esityksessä Greetalla oli. Ja mä ajattelin, että tämä niin kuin all respect to you, ja sitten Husam ja allekirjoitus. Että tämä on kyllä niin kuin todella tosissaan sanottu, ja itselle ei tule sellainen olo, että haluaisi mitenkään kommentoida. Tuli niin jotenkin se tyhjentävä. Mut kommentoin nyt kuitenkin, että niin kuin mikä vuorovaikutus ja eikä sanat ollut niin oleellisia. Ja sitten miten muutenkin tästä esityksestä niin kuin se, että miten lapset on avannut sitä luovuutta ja elämää aikuisten suuntaan.
tämä lastenpsykiatrille tietysti hyvin, hyvin sydäntä lämmittävää, koska se, että me huomioidaan, annetaan tilaa lapsille, antaa lapsille mahdollisuus, niin ne voi tuoda paljon hyvää, mistä hyötyy sitten aikuisetkin. Se oli myös valtava ihana esimerkki. Mutta onko yleisöllä tarvetta kysyä jotain? Tai? Enemmän kommentoida sitä, että kiitos tämmöisestä rohkaisevasta puheesta. Että ihanaa, että joku puhuu näin tällaisella käytännön tasolla. Itsekin vastaanottokeskus arje tai toimijan, että joka kohdassa oli silleen, että oh, toi on niin totta. Mutta että just sitä muistuttaa just niistä mikrotason tavoitteista, että se on ollut mua rohkaiseva ajatus siinä, että aina niin kuin asettaa pieniä tavoitteita, että just ton kautta voi avautua se taiteellinen prosessi monella, ja sen, että se taide ei ole semmoinen karmiva iso sana tai semmoinen kynnys, vaan että sitä voi tehdä niin monella tasolla, ja että kaikki voi siihen jollain tasolla osallistua, ja kiitos, että toitte teidän esimerkit. Anteeksi, mä en nähnyt kättä. Oliko täällä jo joku pysi? Sano vaan. Eka halusin kiittää ja mulla on kysymys, että miten on vaikuttunut, kun monet on saanut kielteinen päätös? Onko vielä ketään aktiivisia? Ja miten lapsen kanssa, kun isä on saanut kielteinen päätös, miten se on vaikuttanut teiltä? Joo, kiitos kysymyksestä. Se on, siis kielteinen päätös vaikuttaa siihen kokonaistunnelmaan lamaantuvasti, mutta musta ammattilaiset voi katsoa sitä just siitä kulmasta. Silloin, kun kielteisiä päätöksiä on tuloilla ja ihmiset puhuu siitä kauhean paljon, niin silloin eritoten ei kannata järjestää mitään sellaista aktiviteettia, mihin ihmisen pitää sitoutua ja olla kunnolla niin kuin suomalainen konsana ja tulla paikalle silloin, kun on sovittu. Vaan silloin se täytyy tehdä jotenkin niin kuin antaa työntekijänä aikaa ja mennä kohtaamaan silloinkin, koska sieltä voi tulla myös kaikkea ikävää ja surullista silloin, niin että uskaltautuu silloin, kun se on työntekijöille astetta hankalampaa, mutta kyllä sitä voi innovoida. Että se vaatii vaan sitten junailua ja suunnittelua vähän uudella lailla ja houkutella joskus jopa melkein jallittaa ihmisiä mukaan niin, että he saa nauraa sille sitten jälkikäteen, että tulipa tempasteeksi. Mutta se vaatii jotain sellaista pehmeämpää otetta silloin. Kiva. Kiitoksia Anu Kastanera täältä THL:ltä tutkimuspäällikköä. Kiitoksia tosi hyvästä esityksestä. Mä huomasin jotenkin ajattelevani tässä sekä niin kuin Annen että sitten teidän esityksen aikana semmoista asiaa, kun itse edustan tämmöistä tutkimuslaitosta ja kun Anne puhui siitä, että kaikkien näiden tavallaan tämmöisten hyvien kokeilujen ja käytäntöjen tavallaan niiden siihen toteutukseen ja muuhun kannattaa liittää semmoista niin kuin vaikuttavuuden arviointia ja muuta, jolla me saadaan jotenkin jotain käsitystä siitä, että mikä se siinä meidän toiminnassa on ehkä sitä, mikä on sitä vaikuttavaa, mitä meidän kannattaa jatkaa ja levittää ja kehittää eteenpäin. Että tässä olisi niin kuin varmaan monia semmoisia kohtia, missä meidän kannattaisi niin kuin laittaa hynttyitä enemmän yhteen ja niin kuin miettiä sitä yhteistyötä sen puolelta, että ihan niin kuin kaikille tavallaan näitä tavallaan käytännön tasolla toimiville, niin sinänsä tämmöinen yhteistyö olisi varmaan kauhean tervetullut, tai en tiedä, onko siihen kenelläkään aikaa tai rahaa, että onko tämä tämmöistä fantasia-ajattelua, mutta ajattelinpa kuitenkin. Katse tulevaisuuteen ja yhteistyön jatkumiseen. Kiitos kaikille puhujille, jotka on tullut THL:ään ja Paloma-hankkeen puitteissa, yhteistyökumppaneille, jotka ovat olleet järjestämässä ja suunnittelemassa tätä seminaaria. Rahoittaja mä kiitin jo aamulla. Ja mä en muista, se nimi on niin pitkä. Kiitos AMIF-rahastolle. Lyhyesti sanottuna. Ja sitten kiitos kaikille, kun tulitte tänne ja olette todella aktiivisesti osallistunut keskusteluun. Olette kommentoinut ja kysynyt ja osallistunut harjoitteisiin näissä
työpajoissa ja aamulla heti aloitettiinkin tanssin merkeissä. Ja 4 viikon päästä sitten jatketaan. Ja seminaarit on täyteen jo puukattu, mutta on nämä nettiyhteydet, jossa voi seurata, ja sitten on nämä ELY-keskusten seurantapisteet, ja kannattaa seurata näitä Paloma-hankesivuja. Kiitoksia ja hyvää kotimatkaa kaikille.